Roustaan seuraan kellokokoelma part 28. Tässä kokoelmassa näkee heti, että kellot on harrastus, mutta toi hajuvesikeräily, niin se on se taloudellinen ongelma. Tämä Omega Seamaster on nähnyt enemmän hajuvesipulloja kuin merta. Kasi on World Timer, vaikka toi hajuvesikokoelma on nähnyt kyllä enemmän maailmaa kuin tää kello. Tissot PRX, kellomaailman Air Force 1. Tää kello löytyy nykyään kaikilta, mutta jotenkuten kaikki kumminkin luulee tekemänsä hyvän löydön. Applen ultrakello ostetaan yleensä vuorikiipeilyyn tai muihin harrastuksiin, mutta kai ton hajuvesikeräily voi myös laskea vaaralliseksi harrastukseksi. Tällä sukelluskellolla mitataan luultavemmin sitä, että milloin pitää laittaa lisää hajuvettä. Kommentoi alas, oliko roustaa sun mielestä perusteellinen ja lähetä mulle yksityisviestillä sun kellokokoelma, niin roustaan se jossain tulevassa videossa. Tämä chronography-funktio tässä kellossa on tosi hyvä, jos haluaa mitata kuinka nopeasti joku kysyy, että miksi tässä taulussa tapahtuu näin paljon.